Lapsi tuo leivän. Jo keltaa päiviin poljennan. Uudet rutiinit rullataan huoneiden yli kuin pitkät pyykkilarut. Ripustamme vaippamarsoja säkeiden väliin. Puuro tekee kyy hellalla. Hiutaleisiin liukenevat lainatut muistot. Kaivon patina isoäitiemme kellastuneista keittiöistä. Jokapäiväinen ihme pitää hengissä. Sinä jupsutat koripalloa aamuyön uneeni. Kierähdät viereen, nuhjuinen pupu. Korissa kasvatettu kirveli. Traktorinauruinen ruuhuuli. Hölppät rönä. Minne sinä osoitat taikasormillasi? Helähtävät paikoilleen asioiden nimet. Autot ja lamput. Kaipaan sinua jo nyt, kun kiikkaat hernekeittolautasen yllä. Poimit päiviisi näkkileivän lämpöä. Tämä rikkinäinen rakkineeni, syliksi kutsuttu, häpeästä tärisevä. Riittääkö sulle? Mulle, elämän rivakassa ravissa. Tapaat maailman ennätyshevosen, ihailet sen sinisiä urheilusukkia. Ilta on ihahaa vatsan päällä. Syötät hiekkaleluille raksuja ja raksamiehille raejuustoa. Olet rikkana rakkaudessa, rikastuttajana rihmastossa. Voisin vuotaa sulakultaa, verta, vaikka lipeää vuoksesi. Aivonesteeni antaisin, jos olisit janon kuolemassa. Sillä niin paljon viisaampi olet, vaikka vielä kannan sinua korikäsilläni, pikkujättiläinen. Kuinka perhonen ei värähdä sinun siitä laulamatta, näkemättä. Tiedät, että tärkeintä maailmassa on uiminen. Noin hoet sorsalle, nammam, mamman tamma. Olla halaukselle valmis.